Moi Pirkko. Mä tulin tänne rannalle kuvaa, koska mä ajattelin, että sä tykkäisit pulahtaa tonne Hyyseen jonkkaan. Sä oot ollut paljon ajatuksissa ja mä toivon, että sä jaksat tsempata vaikeasta tilanteesta huolimatta. Ja koska sä oot sä, mä uskon, että sä myös sen teet ja vieläpä hymyssä suin, ainakin välillä. Aurinkoa ja kevät voimii sulle, Pirkko, meidän kaikkien uusaralaisten rakas emo. Moikka Pirkko. On ajatellut sua ja aina kun haluat, niin soita ihmeessä. Voimia sulle. Tsemppiä Pirkko. Sitä toivoo koko Vienolan väki. Terve Pirkko. Pitkästä aikaa. Oot ollut mielessä viime aikoina. Vaikea olla huomaamatta Facebookissa ja muuta, että sinun maailmassasi on paljon tapahtumia. Mä haluan toivottaa omalta osaltani parhaita voimia ja tsemppiä. Ja nähdään, kun voidaan, kun kaikki rajoitukset ja muut loppuu. Tsemi. Moi Pirkko. Mä suojelen mun krookuksia kahvinpuruilla ja chilillä, ettei puput söis niitä. Mä oon miettinyt näitä krookuksia tässä aika paljon ja myös sua. Krookuksethan jaksaa aika brutaalin aikaan nousta maasta, koska ne on kerännyt voimia viime kesän ajan. Mä uskon, että sullakin on sisäistä krookusvoimaa. Sen lisäksi mä lähetän sulle virtuaalisesti kahvinpuruja ja chiliä. Hei Pirkko ja terveiset Tukholman Hägerstenin nukkumafiftarin lähiöstä. Ja halusin vain sanoa, että oot ollut tosi paljon mielessä. Ja jos vielä tarvit lisää kaikenlaisia hyvän mielen leffavinkkejä, niin niitä tulee. Moi Pirkko. Halusin vaan kertoa, että olen ajatellut sua tosi paljon viime aikoina ja haluan olla sun tukena näinä aikoina, jotka on ilmeisen raskaita ja vaikeita sulle. Ja paljon voimia ja jaksamista.